Mä vietin tuossa pari kuukautta sitten aika paljon aikaa lähiomaisen kanssa sairaalaosastolla. Ja siellä vierailessa niin mä ihmettelin aina siinä aulassa oli todella paljon pyörätuoleja ja sänkyjä ja sitten siellä hoitohuoneessa niin lääkinnällisiä laitteita, missä oli isolla lappu, että nämä ovat tämän, tämän osaston omaisuutta. Palauttakaa ne tänne. Tuli vaan siinä mieleen, että että onko jokaisella osastolla tällainen arsenaali käyttämättömiä laitteita, sänkyjä, tuoleja, mitä ikinä siellä onkaan. Kun se, että tarkan sisäpaikannuksen avulla, niin sairaalassa voitaisiin optimoida se, että kuinka paljon näitä, mitäkin tuotetta tarvitaan täällä osastolla.